ei, meillä on pitkä historia. Dave, älkää ikinä unohtako tätä, oli eka, joka vei ton demon Atte Blomille, joka varmaan lähettää perkkuun, mutta mä luulin, että oli ensi viikon. Että mä en edes kooda, enkä mä kamppuun, niin messissä mä en liikaa, että jengi sanoo, fuck it, missä vikassa se on. Mut mitä mä ihan en tossa jäämässä on, että se on vähän sama kuin musta, niin että... Se ei oo ikinä... Sitä paitsi nää vitun stolet sliidaa. Älä huvikses paa sitä epikse. Mä oon tottunut tuomaan mä kiekkaan. Piuha jos on. Mä en kuole keppiin. Kuuluuks tää kitara siellä? Ei vittu mitä tilaa. And all those crazy moments
Yeah.